Hyvää lauantai-iltapäivää ja hyvää naistenpäivää teille kaikille. Tervetuloa jalkapallon liigakapin puolivälieräotteluun. FC Inter Helsingin jalkapalloklubi. 17 sitten Mika Ojala. 26. Joukkueiden vaihtopelaajat A.B. Ytaren, HJK, 8 Otta, Roni Peiponen, 13 Tretton, Saku Eriksson, 21 Chubuek, Obed Malolo ja 24 Chubukyyra, Matias Tyysalo. Peliminuutti, HJK 2-0, maalintekijänä 9, Mikael Forsell. Näin siirrymme tauolle. Yeah.
62. peliminuutti, HJK 3-0, maalintekijänä 15, Konan osuu. Interin osalta liiga on pelattu.